Marraskuussa paksu pilvimassa tuli kylän ylle. Jäi roikkumaan paikalleen aivan kattojen päälle, eikä enää liikkunut. Lämpötila jumittui lähelle nollaa. Joki ei aivan jäätynyt. Lumi ei aivan sulanut. Siirryin mantereelle ystävän luokse rospuuton ajaksi. Se venyi. Kuuntelin öisin sähkörasian itsepintaista ja kovaäänistä rahinaa ja koiran huokailuja sänkyni alla. Aamuyöllä kissa kiipesi rintani päälle makaamaan. Jonkin ajan päästä minäkin nukahdin ja sitten pian heräsin, kun uunin luukku kolahti ja ystävä nosti yön aikana hautuneen puuron pöytään. Joimme teetä sen kanssa, eikä valoisa oikeastaan koskaan tullut. Suoritimme päivän toimia hitaasti kellertävässä sähkövalossa. Kahlasimme sohjossa kauppaan aamupäivän hämärässä. Laittelin kangaspuihin loimia työläästi. Haimme vettä avannosta, kun oli oikeastaan jo pimeä. Kumisaappaat lipsuivat jään päälle asetettujen liukkaiden lautojen päällä. Polun näki enemmän muistin varressa kuin silmillään. Jonakin iltana avannolle mennessä tunsin, kun joku koski kylmillä märillä kynsillä poskea. Näin pimeässä juuri erottuvat risukätiset lumiukot, jotka kylän lapset olivat kasanneet sohjosta avantomme ympärille yllätykseksi. Yksi niistä oli jo kaatunut. Pitkät illat toistuivat samanlaisina. Lapset kävivät luonamme, saivat teetä ja puuroa, juttelevat asioitaan. Me olimme hiljaisia ja toistimme rutiineja. Lämmitimme uunia, joka syttyi aina vähän kiukutellen, kun painavassa säässä veto oli huono. Sitten pilvet lähtivät ja tuli pakkaset. Joki jäätyi. Palasin saareen. Talo oli hyinen oltuaan pitkän aikaa lämmittämättä. Lämmitin uunia ensin pienet pesälliset aamulla ja illalla, seuraavana päivänä isommat. Vasta 3. päivänä talo alkoi lämmitä. Siihen asti kyyhätin uunin edessä monta kerrosta villavaatteita päälläni, nenänpää jäässä. Hakkasin avannon auki kirveellä otsalampun valossa. Säleet lensivät kirkkaina ympäriinsä. Ämpäreissä mukana tulleet jääpalloset sulivat vasta vedenkeittimessä. Moneen kuppiin tuli halkeamia, kun en aluksi ymmärtänyt lämmittää niitä uunin luona ennen teen kaatamista. Pakkanen kiristyi tammikuussa entisestään. Kylmä metalli poltti hanskojenkin läpi, kun aamuisin avasin käsityöaseman lukon alkaakseni lämmittää uuneja kutojille. Pian kylmeni niin, että oli järkevämpää sulkea asema pariksi viikoksi. Istuin päivät saaressa ja katsoin, miten mantereen puolella raitilla kylän väki hoiti askareitaan lyhyen kirpeän valoisan aikana. Valuneissa ikkunaruuduissa ihmiset nytkähtelivät epämääräisessä tahdissa vasemmalta oikealle tai takaisin, kunnes katosivat reunan kuuraan. Savu nousi piipuista pystysuoraan ylös. Leivoin leipää, kun lämmitin uunia, ja kylän lapset tiesivät tulla jään yli pian, kun olin saanut pellit kiinni. Joskus öisin, kun kukaan ei liikkunut kylässä, koiratkin vaikenivat. Täydessä hiljaisuudessa aloin kuulla, miten veri kohisi pääni sisällä ja sydän löi. Helmikuussa naapurini kuoli. Nuoret koversivat Kalmismaalla hautaa jäiseen maahan hitaasti nuotioiden avulla. Savu kiersi kylän päällä 3 päivää ja yötä. Sahalla rakennettiin arkkua. Kävin viimeistä kertaa hyvästelemässä. Kuuli, kun naapurini lapsuuden ystävä saapui surutaloon ja kutsui ystävänsä nimeä jo ulkona. Anni, Kaima. Ja loppui kulku tähän taloon.
jo kasvaa polkuheiniä umpeen. Kylässä vanhukset pesevät, pukevat ja asettavat toisensa arkkuun yksi toisensa jälkeen. He laulavat vaikertaan toistensa elämän, kertovat ikävän ja kietovat saattoväen suruun. He ottavat lasten ja lastenlasten pään käsiensä väliin, painavat otsan otsaa vasten ja antavat itkeä. Nuoret kuolevat väkivaltaisesti, onnettomuuksissa tai epätoivoon. Ja suru on katkeraa ja vaikeaa. Hautajaissaattoa varten aurattu tie tuiskutti muutaman päivän päästä umpeen. Oli paljon vaikeampi kahlata jään yli saareen, kun naapurin poika ei enää ajanut moottorikelkalla tietä. Iltaisin palatessani kotiin oli pimeä. Vain jos jätin oman lamppuni palamaan, syttyi saareen ikkuna. Pääsiäisen aikoihin jää alkoi aueta. Kuukausien maisema oli ollut vain valkoisen ja harmaan eri sävyjä. Nyt keskellä sitä aukesi syvän sininen, nopeasti laajeneva kaistale, kuin ihme. Oli vielä korkeat hanget, mutta lämmintä. Kaivoimme hiljalleen rakennustyömaata esiin hankien alta. Pelasimme lumisotaa teepaidat päällä ja kastuimme läpikotaisin. Värillisyys levisi kylään. Katot ja raitti alkoivat paljastua ruskeina. Kevätsiivouksessa kannettiin pyöreät ja raidalliset räsymatot märkään lumeen ja nostettiin yöksi aidoille. Jäätyminen puski lian pois matoista, ja päivällä aurinko ja tuuli kuivatti ne nopeasti. Pakenin taas mantereelle heikkoja jäitä. Sairastimme, ja kyläläiset kävivät ikkunan alla huolestuneina kysymässä vointia. Kun toivuimme, jäät olivat jo lähes menneet. Saatoimme viimeisiä lauttoja kylän alajuoksulle koleassa harmaassa säässä. Oli levotonta. Vähän ennen vappua sain veneen taas vesille ja palasin saareen. Lumet sulivat kiivaasti. Toukokuun lopulla maa muuttui vihreäksi ja lehdet tulivat puihin samana päivänä, kun pesin koko talven liinavaatepyykin rannassa. Avasin ikkunat ja tuuli puhalsi kuumana läpi talon. Rakennamme taloa tekniikalla, jolla sen pitäisi kestää 100 vuotta tai kauemmin. Teen virheitä, jotka lyhentävät sen ikää 10 vuosilla. Kirjoitan erityisen typerien virheiden paikkakohtiin oman nimeni piiloon. Vuosien jälkeen näen unia siitä, miten hirsi ajautuu rantaan, paikka irtoaa ja kelluu iloisesti virrassa eteenpäin. Kyläläiset jäävät välillä aidalle katsomaan rakentamista. Saamme nostamisissa apua. Kesä on paahtava. Uusia hirsiä kiskoissa sisäänhengitys polttaa kurkkua. Hiki juoksee eläiminä selässä. Kuiva maa pöllyä työn alla ja pinttyy hikiseen niskaan. On pidettävä taukoja. Jos ui vaatteet päällä, helpottaa hetkeksi. Kaikki etukäteen keitetty juomavesi kuluu äkkiä. Juomme kuumaa puolukkamurskasta tehtyä mehua, koska emme ehdi jäähdyttää vettä. Kaukaisten metsäpalojen savu on noussut korkealle ja sävyttää valon kummallisen punaiseksi. Näyttää suloisen utuiselta, mutta ilma on helteistä raskas. Joka ilta ukkostaa rajusti. Sade useimmiten kiertää kylää. Tulee äkkinäisiä tuulenpuuskeja, jotka viskovat ympäriinsä pölyä ja roskaa. On jatkuva univaje,
koska kuumuus hellittää vasta myöhään yöllä. Ja vasta silloin hiukan virkistyy hoitamaan päivän askareita. Ja kun sitten viimein menee nukkumaan, on edelleen niin kuuma, että on nukuttava ilman peittoa alasti hyttysverkon alla suojassa kärpäsiltä ja paarmoilta. Aamuyöllä voi hetkeksi kääriytyä lakanaan, mutta sitten aurinko on jo korkealla. Kuumuus tihkuu huoneeseen ja herättää. Aamupala on työlästä syödä. Työmaalle saapuu vähän pahoinvoivana ja valmiiksi väsyneenä. Elokuun toisella viikolla 2 päivässä lämpötila laskee. Alkaa tuulla. Ensin kuumasti lännestä, sitten tuuli kääntyy itään. Villapaidat on kaivettava esiin. Tauoilla juodaan teetä ja kuumaa kaakaota. Uni tulee pitkästä aikaa syvänä. Aamuisin soudan joen yli ja kävelen raitin läpi. Kylä heräilee. Vastaantulijoiden huomenen toivotukset ovat uneliaan hiljaisia, lempeitä ja arkisia. On sumua ja hämähäkin seitit kimmeltävät heinikoissa täynnä kastetta. Jo pimeinä iltoina tähtitaivas toistuu tyyntyneessä vedessä. Soudan takaisin 2 äärettömän välissä. Kylässä kaikki ovat toisissaan kiinni näkymättömillä säikeillä. Jokainen tietää alitajuisesti, missä toiset ovat. Näimme jonkun kulkevan raitilla ja vilauksesta hetkessä päättelimme kulkijan vaatetuksesta, mielentilasta ja kantamuksista, kellonajasta ja viikonpäivästä, määränpään ja käynnin tarkoituksen. Erotamme jo kaukaa autojen, veneiden ja moottorikelkkojen äänet toisistaan. Päässä on elävä kartta, jossa ihmiset liikkuvat ja toimittavat askareitaan. Ja kun tarvitsee jotakuta, joku aina tietää, missä hän on ja mitä puuhaamassa. Siksi kylästä on vaikea lähteä. Mitä kauemmas toisista liikkuu, sitä kireämmäksi säikeet venyvät ja irtinykäiseminen on hämmentävää, kivuliastakin. Kun yhtäkkiä on irti, kylän maailma kutistuu osaksi maisemaa. Sitä katsoo ulkopuolelta. Talot ja pihat muistuttavat toisiaan. Ihmiset elävät pientä elämää kaavamaisesti kaukana. Ja itse on irti, häpillään suunnasta, ilman rutiinia ja reviiriä. Kylässä kaipaan vimmaisesti yksinoloa ja irrallisuutta, mutta säikeet pitävät paikoillaan. On vaikea lähteä yksin niityille tai kylän takaisiin metsiin. Kylässä on raja lähellä, sen yli on vaikea mennä. Yksinäisyyden etsiminen on itsekästä. Säikeiden venyttäminen ja katkaiseminen aiheuttaa kyläläisissä kipua ja huolta, pohdintaa ja keskustelua, onttoutta ja tyhjän paikan tunnustelua. Ikävää. Jopa ne, joiden kanssa riiteli ja joiden kanssa syntyi kiusaa, tuntevat puuttumisen. Kokonaisuus on mennyt rikki. Silti tarpeellisuuden tunne on harhaa. Kylän ulkopuolinen maailma ei paljoa merkitse. Ja mitä pidempään on poissa, sitä enemmän kylän sisäiset asiat täyttävät tyhjää. Jonkin ajan kuluttua säikeet kuroutuvat tyhjän kohdan yli. Ja pois lähteneestä tulee vieras ja takaisin tulijan kuulumiseen muualta kysytään hajamielisesti kohteliaisuudesta. Niitä, joilla on jokin taito, kaivataan pidempään. Kestää aikansa ennen kuin muut oppivat, miten suorittaa lähteneen jälkeen jättämät tehtävät. Ja kun lähtiöitä on yhä enemmän ja jäljelle jääneitä yhä vähemmän, käy niin, että ei löydy ketään uutta tilalle. Silloin kylä köyhtyy. Traktorin kuljettajan ja korjaajan lähdettyä traktorin ääni vaimenee. Loimien laitteen lähdettyä kangaspuut puretaan. Ihmisillä on yhä vähemmän tilaa tehdä ja käyttää aikaa. Ikävä joutilaisuus lisääntyy ja puheissa palataan muistamaan korvaamatonta.
Säikeiden verkko löystyy, kun tyhjään harovia repsottavia reunoja on yhä enemmän. Mitä vähemmän kylässä on väkeä, sitä vanhempia tarinoita kerrotaan. Niitä kerrotaan yhä uudelleen, kun uusia ei synny. Yhä haikeampaan, kipeämpään ja kaukaisempaan sävyyn. Ja kun tarinankertojatkin lähtevät, ei kylää enää ole. Kun vesi alkaa nousta, muuttuu ensin Lahti kylän alapuolella entistäkin laajemmaksi. Vesi nousee rantasoille ja peittää ruovikot ja matalat saaret. Lahdesta tulee aava, aukea. Hiljalleen virta hidastuu kylän kohdalla. Rantaviiva nousee ja rannoilla olevat roskat lähtevät liikkeelle ja jäävät heti neuvottomina kellomaan edestakaisin. Virta ei vie. Vesi on samea. Syksyllä kylä on jo tyhjä. Raitin varrella on vuorotellen autioita taloja, tyhjiä tontteja ja röykköyttäen tarpeettomina hylättyjä tavaroita. Kun vesi viimein saavuttaa ensimmäisen ranta-aitan, sen omistajat ovat jo aikaa sitten lähteneet. Aitan alimmat hirsikerrat vettyvät hitaasti ja muuttuvat painaviksi. Kun vesi yltää puoleen välin seinää, se työntää vajan kallelleen nurkkakivien päältä. Ja kun vesi nousee lisää, riisuu se hitaasti lauta kerrallaan päätylaudoituksen ja katon. Vuosien mittaan ylimmät hirsikerrat löystyvät ja irtoavat paikoiltaan, mutta jäävät nurkasta kiinni huojumaan vedenpinnan tuntumaan. Puunrakoihin kertyy liejo, kunnes vesikasvit peittävät kehikon lopullisesti näkyvistä. Muutaman vuoden jälkeen arki on toista, tasaista. Unohdan jatkuvasti enemmän. Elän noudattaen sääntöjä, joissa olen irti ja erillinen muista, kuin kylää ei olisi ollutkaan. Sellaiselle, joka ei ole käynyt kylässä, sen maailma ja ihmiset ovat fiktiota, kertomiani tarinoita kaukaa. Joskus joku ääni, haju, sana, valon väri siirtää varoittamatta takaisin keskelle kylää ja ympäröivä todellisuus katoaa. Kylä on raastavasti totta, elossa ja voimakas. Kylän hylänneelle ikävä on kaistalle väärää maisemaa, kierouma kartassa. Kun vesi läpäisee katon ja valuu kohti seinähirsiä, ajan mittaan osa seinästä jää sateeni kuivuttua vähän pidemmäksi aikaa tummaksi. Kun tummuus siirtyy nurkkiin ja puu pehmenee, rakentajat antavat periksi ja seinä alkaa vääntyä. Nurkka lyyhistyy kokoon. Talo alkaa myötäillä maata, madaltuu ja vetäytyy. Polku kasvaa heinää umpeen. Vadelmapensaat villiintyvät suojaamaan taloa tunkeutujilta, kuin ruusupensaat prinsessaan. Ja kun vääntyvät seinät räsäyttävät ikkunat rikki, pääsee siemenet itämään lattian rakoihin ja pikkueläimet tekemään pesiä kirjahyllyyn. Ja hiljalleen taloa ei enää huomaa. Se on yhtä kierrossa kuin viereisen rinteen kataja ja maata myöten niin kuin rannan kivenlohkare. Heinittyneellä polulla housunlahkeet kastuvat reisiä myöten aamukasteessa ja sitten oikaisee tietämättään entisen perunamaan poikki. Paikka kantaa vaienneita muistoja elämästä, joka ei ole enää kenellekään tarpeen, rakentamisen vaivasta, kiusasta, levosta ja valoisista aamuista.
Raitilla menee jalkojen peräkkäin. 2 kertaa viikossa läpi vuoden menee raitilla jalkoja peräkkäin. Kun on mennyt ensin renkaat uuteen kylään ja tulleet takaisin ja on kannettu lämpimät laatikot. Ensin lähtee yhdet jalat portiltaan, sitten toiset. Jalat kerää kavereita. Tässä on lipokkaat tai kumisaappaat tai huopikkaat. Aina niin suuret, että villasukat tai kahdet, ja ruskeat tai punertavat tai harmaat sukkahousut, ja hameenhelma ja takinlieve tai lahjesaappaissa. Tässä on kassin pohja, ja tiellä on lunta tai lehmänläjää ja pölyä tai lätäköitä. 2 kertaa viikossa läpi vuoden raitilla menee jalkojen peräkkäin. Menee ryhmässä ja palaa yksitellen, tai kaksin, ja joskus koira seuraa kiltisti jäljestä ja väistää tien toiselle puolelle, kun kiinnitetty vahti haukkuu. Ja saapaan varren yläpuolella heiluu kauppakassi, jonka sisältä on vielä vähän lämmin.